ratsastusmieskoiran löytää uudesta kodistaan Riihimäeltä. Jussi ja Suski oli mun mielestä, tai on, ihan hauskoi tyyppejä. Ja Riko oli varmaan ihan hauskassa porukassa, koska se näki siitä koirasta, että miten niin kuin alkuun, silloin kun se ohjelma alkoi, niin miten ujo se oli ja miten varautunut se oli. Ja miten niin kuin tämän ohjelman aikana niin se vapautui ja tuli tosi iloiseksi, niin kuin ihan ilmiselvästi. Niillä oli varmaan kivaa yhdessä. Ja sitä paitsi Suski on ihan taatusti niin tosi hyvä kouluttaja. Mehän oltiin Rikon sijaisvanhemmat pari kuukautta. Ja nyt kun pesti on loppu, niin totta vieköön se vetää mielen herkäksi. Kuka tää toinen kamu on? Se on Nuga. Terve Nuga. Se on Rikon uusi ystävä. Hirveen haikea fiilis on tässä, mutta tosiaan kattelin vähän tätä ympäristöä, kun tänne ajettiin. Ei ole hirveän tuttu paikka tää Ryttylä, kun tuo Helsingin keskusta, missä linja-autojen äänten keskellä Riko oli vähän niin kuin paniikissa siellä, niin nämä huudit on kyllä Rikolle kuin luotuja. Tai mitä mä koirasta tiedän, mun koirakokemus on Disney-elokuvista opittua, mutta tää kuitenkin näyttää siltä, että tänne se kuuluu se jätkä. Mun mielestä oli tosi kiva nähdä Rikot täällä uudessa kodissa. Se oli kuin kotona. Et selkeästi mä oon tosi tyytyväinen, että se on saanut tällaisen hienon paikan. Tuossa se kuorsaa, että ei se ainakaan täällä paljon jännitä. Että. Silloin kun Riko ja Nuga ensimmäisen kerran kohtas, niillä meni oikeastaan aika kauan aikaa siihen, että ne niin kun, että niistä tuli kavereita. Ne ujosteli toisiaan ja silleen niin kun kävelivät huoneistossa niin kun eri puolilta koko ajan. Mutta että niin kun pikkuhiljaa ystävystyvät ja mun mielestä niistä tuli hyvät kaverit. Että. Ja nyt sitten, kun tässä oli pieni väli, ja kun ne tapas, niin ihan selvästi molemmat niin kuin muisti toisensa ja niistä oli kiva nähdä. Ja tuossa pihassa niin niillä tuli heti niin kuin semmoinen riemullinen yhteisjuoksu, ne juoksi ympäri pihaa. Että oli tosi kiva nähdä kyllä. Vaikkakin Topi ja Tessu pitäisi kieltää lapsilta ja rumpaleilta, koska se on tunteellisesti paljon raskaampaa hardcore-viihdettä kuin Bambi koskaan tulee olemaan. Mutta siltikin se on jättänyt mulle pysyvät jäljet ja sen lisäksi tommonen kaipuu koiran elämään. Ei ihan oikeesti. Olis täs kahvistai se asia. Niin samalla lailla mielentila herkistynyt nyt kyllä kun tossa Topi ja Tessu elokuvan puolivälissä. Okay. Aikamoinen aasi sieltä. Koko tämä homma on ollut osiensa summa, niin kuin, johon on liittynyt hirveästi asioita treenirutiineista, mutta kuitenkin päällimmäisenä ollut Rikon lisäksi niin sit Suski. Loput on ollut semmoista vähän pakkopullaa, niin kuin toi mikkijätkä ja sitten toi, joka tuossa kuvaa. Mutta silleen, että onhan tässä oltu ihan pirusti tekemisissä yhdessä. Mm. Eli aika näyttää, että soitellaanko enää ikinä vai ei vaan Viimeistään sitten, kun sä kerrot, missä oli kaikki keikkoja, niin me niin, tullaan kuuntelemaan. Niin. Ei, kyllähän tosta totta kai tullaan yhteydessä olemaan. Jukka Rasila ja